Joo, tässä on mun eka video ja mun pikkusiskolla ja mulla on yhteinen kanava, niin sanoiko se sen nimen nyt? Matsku Vlogs. Sano uudestaan. Matskus Vlogs. Joo. No niin, nyt mennäänkö esittelee sun sleissit? Mä jaksa. Mä menen. Tässä mun pelisetuppi, juu. Nyt toisen kerran näytetään. Ehkä. Rupeat pelaa Fortnite. Palataan siitä, kun mulla on 3 tappoa. No hävisi, en saanut ihan 3 tappoa, mutta kuitenkin 1 oli. Jossakin vaiheessa tulee pitkä Fortti-video, juu. Nyt meidän hetki on pelata putaa tällä pienellä kakkilla. Puta. Elikkä oliks mulla 33 pistettä? En mä tiedä. Joo, mulla oli 33 ja se oli 3. Se on rustua. No niin, hä? 34. Entäs mulla? Mulla oli 34 pistettä. No niin, tästä tulee hullu flashback-maali. Ai! You put this side, mother. Nyt otetaan videolla. Kuulta, älä vielä! Niin Mä aivan hullu. Entä mitä torjunta? Palataan sit, kun mä oon maali. Ei nyt tuossa saa maaliin. Hullu flashback. Se meni tuolta ihan korkealta. No niin, tästä tulee hullu maali. Hullu maali, bro! Se on aivan botti. Mä pelleilin, kun me pelattiin vessapaperilla, niin pikkusisko johti ainakin yli 10, siis mä vatroin. Nyt tulee hullu maali. Mega! Tästä tulee kunnon torjunta. Joo, Cristiano! No niin, hullu maali. Mega maali! Äijä kompas vaikka mä saanut maali. 39! Ja pikkusiskolla on 38! Wuhuu! Mulla on 40 kokeilua. Eikö ole joku tätä? Hullu veto! Oli sun puolella! Mutta minä putosin siellä kauempaa! Tää videolla, kun tää jalkapalloa.